Niin, oikein hyvää iltapäivää kaikille ja lämmin kiitos kutsusta tänne. Meillä on tosiaan aiheena nyt lääketieteen eettiset kysymykset ja ymmärsin niin, että tässä yritettäisiin katsoa vähän tulevaisuuteen ja tietysti tähän päivään, että mitä on se lääketieteen etiikka tulevina vuosina. No muuten ihan aluksi kysyn, että onko täällä lääkäreitä läsnä? Onko joku? On yksi lääkäri. No niin, hienoa. Ja sitten on ilmeisesti teologeja on aika monta. Joo. Ja sairaanhoitajia oli. Ahaa, okei. Okay. No niin, mutta sehän on kiva. Kiva juttu, koska samat eettiset kysymykset hän on koko terveydenhoitoalalla. Joo, Hippokrateen vala. Lähdetään siitä liikkeelle. Eli Hippokrateen valahan on ihan sieltä antiikin Kreikan ajoilta periytyvä vala, jonka pohjalta on muodostettu itse asiassa ne nykyisetkin valat, lääkärien valat, joita valmistuvat opiskelijat vannoo, ja siellä sanotaan näin tässä Hippokrateen valassa. Elintapoja koskevia ohjeita tulen käyttämään sairaiden hyväksi kykyni ja harkintani mukaan. Tulen torjumaan kaiken, mikä voi olla vahingoksi ja vääryydeksi. En tule antamaan kenellekään kuolettavaa myrkkyä, vaikka minulta sellaista pyydettäisiin, enkä neuvoa sellaisen valmistamiseen. Enkä tule antamaan naiselle sikiötä tuhoavia aineita. No, tämän päivän lääkärin valassa on aika pitkälti tätä samaa pohjaa, mutta siellä sitten vielä täsmennetään näin, että lääkärit vannovat päämääränään olevan terveyden ylläpitäminen ja edistäminen, sairauksien ehkäiseminen sekä sairaiden parantaminen ja kärsimysten lieventäminen. Suomen Lääkäriliitto päivittää aina muutaman vuoden välein lääkärin eettistä ohjeistoa ja siellä tämän lääkärin etiikkateoksen viimeisimmän päivityksen mukaan potilaalla ei voi olla oikeutta vaatia lääketieteellisesti perusteettomia hoitoja, eikä niitä pidä antaa, vaikka potilas maksaisi ne kokonaan itse. Useimmissa hoidoissa on riskejä ja niihin käytetyt resurssit, muun muassa lääkärin työaika, ovat aina jostakin pois. Lähden nyt tästä kulmasta liikkeelle tässä luennossa. Ajattelin, että mä tässä ensin vähän zoomaan tähän hetkeen, sitten niihin tulevaisuuden näkymiin, joita muun muassa tämä nykyinen digiaika tuo tullessaan ja älytekniikka, ja sitten puhuisin elämän alun ja lopun eettisistä kysymyksistä. Tämä on tosi laaja alue, että mulla on niinku oikeasti aikamoinen runsauden pula tässä niinku miettiä, että mihin tässä oikein zoomaisi tässä ajassa, mutta voidaan mennä vähän senkin mukaan, mikä teitä kiinnostaa. Tällä hetkellä me eletään sellaista aikaa lääketieteen etiikan kentässä, että lääkärit joutuvat yhä enemmän käyttämään lääketieteellisiä, itse asiassa varsin raskaitakin ja ihmisen kehoon kajoavia keinoja ongelmiin, jotka eivät ole sairauksia, toisin kuin tässä näissä eettisissä periaatteissa lähtökohtaisesti niin kuin oletetaan. Mä otan ihan muutama esimerkki. Naisparin lapsettomuus ei ole sairaus eikä lääketieteellinen ongelma. Se on ihan luonnollinen tila. Kaksi naista ei voi saada keskenään lapsia. Silti tätä lapsettomuutta vaaditaan hoidettavaksi julkisin varoja. Yhä enemmän hoidetaankin lääketieteellisestä hedelmättömyydestä kärsivien heteroparien rinnalla. Meidän ajallemme on myös ominaista se, että ihmisen sisäisiä identiteettiristiriitoja pyritään ratkaisemaan lääketieteen avulla, muokkaamalla kehoa lääkkeiden ja veitsen avulla. Onpa sitten kysymys vääränkokoisista rinnoista tai vääräksi koetusta sukupuolesta. Esteettinen tai kosmeettinen kirurgia on valtavassa kasvussa meillä jatkuvasti kaikissa läntisissä maissa. Siinä on oikeasti ihan miljardimarkkinat tällä hetkellä. Yhä enemmän haetaan
tämmöistä kehon muokkausta lääkärin veitsen avulla. Sukupuolen niin sanotut korjausleikkaukset, mikä tarkoittaa käytännössä kohdun ja munasarjojen poistamista, ulkoisten sukuelinten poistamista ja vastakkaisen sukupuolen tunnusmerkistön rakentamista, rintojen poistamista, ne on hyvin vaativia lääketieteellisiä toimenpiteitä. Ne sisältää myös aina riskejä ja valitettavan paljon on niitäkin tilanteita, joissa sitten kadutaan myös tällaisten peruuttamattomien operaatioiden jälkeen. Tämän niin sanotun transsukupuolisuuden lisäksi meillä on aivan viime vuosina noussut uusi ilmiö sen rinnalle. Siis transsukupuolisuus tarkoittaa sitä, että mieheksi kokeva nainen haluaa vaihtaa sukupuolensa mieheksi ja päinvastoin. Mutta tämän lisäksi meillä on hakeutunut hoitoon muun sukupuolisia. Esimerkiksi tässä Helsingin yliopistollisessa sairaalassa lähetteellä hoitoon hakeutui 10 vuotta sitten noin 30-40 ihmistä vuodessa, mutta nyt lähetteellä saapuu jopa 400 vuodessa. Ja tämä muun sukupuolinen henkilö kokee, että sukupuoli-identiteetti on joku sekoitus maskuliinisuutta ja feminiinisyyttä tai sitten jotain ihan muuta, mitä ei edes luokitella näitä sukupuolten mukaan. Ja näitte ehkä semmoisen pienen uutispätkän, kun tuolla HUSissa oli tällainen mielenosoitus, jossa nämä henkilöt kahlitsivat itseään sinne vaatien tätä muun sukupuolisten korjausleikkauksia ilman tavallaan lääketieteellistä arviota henkilön itsensä ilmoituksen perusteella. Näiden hoitojen hyödyistä ei ole, siis nimenomaan näiden muun sukupuolisten korjaushoitojen hyödyistä ei ole kansainvälistä näyttöä. Ja näissä usein mennään aika sellaisiin tavallaan tai tavoitellaan sellaisia lopputuloksia, jossa esimerkiksi saatetaan toivoa pelkästään rintojen poistoa tai sitten testosteronihoitoa. Ja nämä on yksi sellainen esimerkki niistä, missä nousee kysymyksiä niin kuin lääkärin etiikan rajoista. Eli silloin kun on kyse ristiriidasta mielen ja kehon välillä, niin tulisiko silloin vaikeiden leikkauksien sijaan ensisijaisesti pyrkiä auttamaan ihmistä siellä mielen alueella. Ja olen itse ajatellut, että ehkä tulevaisuudessa tätä ajanjaksoa, jota me nyt eletään, eli ihan terveiden elinten poistamista identiteettiongelmien hoitamiseksi, tarkastellaan samalla kriittisyydellä niin kuin viime vuosisadan lobotomialeikkauksia näiden mielensairauksien hoitamisessa. No, viihteellinen tieteiskirjallisuus ja science fiction elokuvateollisuus on visioinut näitä tulevaisuuden mahdollisuuksia. Mennä vielä pidemmälle, yhdistää ihminen ja kone tällaisiksi kyborgeiksi, ihmisroboteiksi. Teknologian kehitys on kuitenkin inspiroinut myös vakavampaakin aatteellista, niin sanottua transhumanistista ajattelua, jossa nähdään mahdollisuus edetä evoluutiossa uudelle tasolle yhdistämällä ihmisen biologiaa ja teknologiaa, missä tavoitellaan biologisista rajoitteista vapautumista, sairauksien vanhenemisen, jopa kuoleman voittamista, tekoälyä, ihmisen aivotoimintaa yhdistämällä. Tavoitellaan uusia tietoisuuden tasoja, uutta korkean etiikan tasoa. Tähän ilmiöön kytkeytyy myös sellainen käsite kuin biohakkerointi, joka sisältää laajan kirjon vaihtelevaa oman elimistön toimintojen seurantaa älypuhelimella tai muilla laitteilla. No, lievimmillään biohakkeri voi olla kuka tahansa meistä, joka aamuisin käy vaakalla ja käyttää askelmittaria, mutta niin kuin äärimmillään
siinä siihen sisältyy tällaisella, voi sanoa, kaupallisella huuhalla ja uskomushoidolla ryyditettyä oman biologian kontrollointia mittaamalla ja analysoimalla ruokailua, nukkumista ja liikkumista. Kehittyvä lääketiede on hieno asia. Se on suuri Jumalan lahja ja hänen luomistyönsä jatkuma. Mutta jos me ajatellaan ylipäänsä tieteen kehitystä ja teknologian kehitystä, niin myös kehittyvää lääketieteellistä teknologiaa voidaan käyttää ihmisen auttamiseen ja parantamiseen, mutta sitä voidaan käyttää myös tuhoamiseen ja jopa tappamiseen. Mieleeni on jäänyt sellainen tilanne, kun pienenä tyttönä menin ensimmäiselle luokalle ja siihen pulpettikaveriksi tuli semmoinen kiva kiharapäinen poika nimeltä Jussi. Jussi sairastui ensimmäisenä koulusyksynä. Pulpetti pysyi tyhjänä kolmisen viikkoa, kunnes sitten opettaja eräänä aamuna ilmestyi itkusena luokkaan ja kertoi, että Jussi oli yöllä menehtynyt verisyöpään. Kuulosti kaamealta tuo nimi, mutta siis Jussi ei todellakaan sairastanut kuin 3 viikkoa verisyöpää, leukemia. 60-luvulla, jolloin itse kansakoulua kävin, kaikki leukemialapset kuolivat nopeasti. Ei ollut mitään syöpähoitoja tuohon aikaan. Tänä päivänä Jussin mahdollisuudet parantua akuutista leukemiasta olisi dramaattisesti paremmat. Eli tällä hetkellä lähes 90% leukemiaan sairastuneista lapsista paranee aivan kokonaan tästä sairaudestaan. Syöpätaudit ovat hyvä esimerkki siitä, miten me voidaan iloita, voi sanoa, niin kuin ihmiskunnan historiassa hyvin lyhyessä ajassa tapahtuneesta valtavan nopeasta kehityksestä ja siitä, että olemme näin kehittyneessä maassa, jossa saamme näistä palveluista nauttia. Ja tämähän on huomattavasti todellakin parantanut monen sairauden ennustetta. Ja itse asiassa on samaan aikaan aika merkillistä, että samalla kun eteemme avautuu uusia mullistavia mahdollisuuksia terveydenhuollossa, niin nämä vanhat ja hyväksi havaitut keinot kohtaa, voi sanoa, yhä enemmän ja merkillisesti tänä aikana kasvavaa kritiikkiä ja keskustelua. Rokotukset ovat lääketieteen historian kaikkein kustannustehokkain ja merkittävin terveysinvestointi. Ne on tuottanut eniten terveyshyötyä ihan maailmanlaajuisesti. Rokotteiden avulla on kokonaan voitettu joitakin tappavia tauteja, esimerkiksi isorokko, ja ne estää vuosittain 2-3 miljoonan lapsen kuoleman. Silti tällä hetkellä, varsinkin tietyillä alueilla, niin Suomessa kuin Euroopassa, on huoli siitä, että puolustuskyvyltään heikkojen, esimerkiksi vastasyntyneiden kannalta kriittinen rokotteiden tuoma laumasuoja, vaikkapa tuhkarokkoa vastaan, on tämän laajenevan rokotekielteisyyden vuoksi uhattuna. Meillä on tietyillä alueilla varsinkin tällaista, voi sanoa, ihan ideologista rokotekielteisyyttä. Suomessa meillä on maailman parhaiten koulutettu henkilöstö sosiaali- ja terveyspalveluissa. Siitä saadaan edelleenkin olla iloisia, ja se koskee niin lääkäreitä kuin muita terveydenhoitoalan ammattilaisia. Ja Suomen terveydenhuollon tulokset ovat edelleen OECD-maiden huippuluokkaa. Me ollaan perinteisesti kuuluttu hyvinvointivertailujen kärkimaihin. Ja edelleen tuosta kehityksestä, mistä mainitsin, niin jos ajattelen ihan omalla aikuisiälläni,
niin suomalaisten elinajan odote on noussut 40 vuoden sisällä, siis siitä kun olin itse lähes 20, niin miehillä 10 vuodella, siis keskimääräinen elinajan odote, silloin se oli 68 vuotta, nyt se on 78 vuotta. Ja naisillakin 77-84 vuotta, mikä on valtavan iso muutos. Ja on odotettavissa, että lääketieteen ja myös lääketieteellisen teknologian nopean kehityksen ansiosta tulevaisuudessa on mahdollista hoitaa aiempaa paremmin vaikeitakin sairauksia. Digitalisaation ja tekoälyn hyödyntäminen avaavat myös ihan uusia mahdollisuuksia ja säästävät kustannuksissa. Samoin yhtenäiset sähköiset tietojärjestelmät, etähoidon, omahoidon laajempi hyödyntäminen voivat merkittävästi lisätä terveydenhoidon tehokkuutta. No, tällä hetkellä keskustelu ovat nousseet esimerkiksi tuolla eduskunnan päässä aika vahvasti sellaiset teemat kuin geenitutkimus, geenitekniikka, geeniterapia, geenimanipulaatio, kantasolututkimus, alkiotutkimus, kloonaus. Nämä on melko vaikeasti hahmotettavia ja usein myös sekannusta aiheuttavia käsitteitä, mutta ajattelin, että otan näistä joitakin poimintoja esiin. Mä itse asiassa tänne juoksin suoraan tuolta eduskuntatalolta kokouksesta, tämmöisestä Tutkaksen hallituksen kokouksesta. Se on tutkijoiden ja kansanedustajien tällaisen seuran hallitus, joka on tämän vuoden aikana pitänyt useammankin seminaarin juuri näistä teemoista. No, mutta tähän hiukan perspektiiviä. Samalla kun kehitetään mahdollisuuksia edelleen pidentää tätä ihmisen elinikää, vaikkapa geenitekniikan keinojen avulla, on hyvä hahmottaa, millaisia vaikutuksia eri tekijöillä on ihmisen elinajan odotteeseen. No, eri arvioiden mukaan ennenaikaiseen kuolleisuuteen perimävaikutus on 10-30%. Ja semmoinen karkea jaottelu eri tekijöiden vaikutuksesta osoittaa, että jos nyt perimän osuus arvioitaisiin vähän niin kuin korkeamman mukaan 30%. Ympäristö- ja sosiaalisten tekijöiden vaikutus 20%. Terveydenhuollon 10%. Elintapojen vaikutus peräti 40%. Mikä sisältää ravinnon, liikunnan, alkoholin ja tupakan. Eli jos vaikka huikean kalliilla geenitekniikan keinoilla tavoitellaan terveyttä ja pitkää ikää, niin huomattavasti tehokkaammin ja edullisemmin päästäisiin tavoitteisiin terveellisillä ja järkevillä elintavoilla. Eli syömällä terveellisesti, liikkumalla ja välttämällä tupakkaa ja päihteitä. Suomalaisessa terveydenhuollossa tehdään vuosittain noin 100 000 geenitestiä, joilla pyritään tunnistamaan muun muassa vaikeita perinnöllisiä sairauksia ja korkean riskin sairastumisalttiutta. No, geenitestaushan ei paranna ketään, mutta sillä voidaan joskus varmistaa diagnoosi tai sitten varautua sairauden myöhempiin vaiheisiin. Ja tätähän käytetään myös perinnöllisyysneuvonnassa. Tulevaisuuden terveydenhuollossa arvioidaan hyödynnettävä yhä enemmän tietoa potilaan geeneistä. Ja tämä tarkoittaa sitä, että esimerkiksi lääkehoito yksilöllistyy, kun sitä voidaan räätälöidä potilaan perimään perustuen. Ihmisethän reagoi eri tavalla lääkkeisiin yksilöllisesti. Joillekin tietty lääke ei tehoa puutteellisesti tai aiheuttaa vakavia sivuvaikutuksia. Ja tämä ei ole mikään poikkeus, vaan
96% suomalaisista on jokin lääkehoitoon vaikuttava geenimuutos. Eli käytännössä me kaikki reagoidaan jollekin lääkkeelle, voi sanoa epätyypillisesti. Geenimuokkauksen ja geeniterapian tekniikoiden tavoitteena on saada tämä hoidettava solu tuottamaan haluttua tietyn geenin koodaamaa proteiinia. Nyt puhutaan geenimuokkauksesta ja geeniterapiasta. Tämä geenimuokkaus eroaa geeniterapiasta niin, että siinä ei siirretä kokonaista geeniä, vaan muokataan siellä solun sisällä olevaa DNA-koodia ihan sen normaalissa ympäristössä. Geeniterapia on jo vanhempi menetelmä. Vuodesta 1989 maailmassa on rekisteröity tutkimuksia lähes 2000 siihen liittyen. Ja meillä on tällä hetkellä 5 myyntiluvallista geeniterapiavalmistetta. Mutta näiden valmisteiden tekeminen on erittäin kallista. Olette ehkä kiinnittäneet huomiota siihen, mediassa on aika paljon puhuttu tällaisesta harvinaisesta lihasrappeumasairaudesta, jota Suomessa sairastaa 30 potilasta ja johon on kehitetty lääke nimeltä nusinerseeni, jossa yksi pistos tuota lääkettä maksaa 83 000 euroa. Ajattelin, että siinä voi käsi vähän vapista, kun sitä yhtä pistosta laittaa potilaalle, ettei mene vaan ohi. Mutta ensimmäisen vuoden kustannukset, siis potilaskohtaiset kustannukset, on 500 000 euroa ja seuraavina vuosina ne puolittuu. Mutta niin kuin valtavan kalliista hoidoista on näissä geeniterapiahoidoissa kysymys. No sitten geenimuokkaus. Siinä otettiin suuri askel eteenpäin vuonna 2012, kun kehitettiin sellainen tekniikka, jolla on tosi vaikea nimi. Mä en tiedä, sillä ei ole varmaan mitään helpompaa nimeä, mä en ainakaan tiedä, mutta se on tämmöinen kuin CRISPR-Cas9. CRISPR-Cas9. Se on kuitenkin semmoinen tekniikka, josta niin kuin alan lehdistöstä löytyy todella paljon materiaalia. Ja tämän menetelmän avulla pystytään muokkaamaan DNAta siellä solun sisällä ja itse asiassa myös ituradalla eli sukusoluissa. Eli periaatteessa sillä pystytään saamaan myös periytyviä muutoksia sukupolvelta toiselle aikaan, jos sitä niin käytettäisiin. Näitä tuotteita ei ole markkinoilla. Tässä on lähinnä tutkimuksesta kysymys. Lähes kaikissa maissa on kielletty tämän tekniikan käyttäminen nimenomaan näihin sukuseluihin, mutta se tiedetään, että Kiinassa tutkijat ovat kokeilleet tätä menetelmää ihmisalkioihin, ovat siitä raportoineet. Siellä käytetään hedelmöityshoidosta ylijääneitä ihmisalkioita, joita ei siis istutettu kohtuun. Suomessa on tällä hetkellä menossa tutkimus tämmöisen perinnöllisen punasolutaudin parantamiseksi. Ja tässä on kysymys sellaisesta sairauksista, kuten talassemiasta tai sirppisoluanemiasta, jotka ei Suomessa ole yleisiä, mutta sen sijaan kehitysmaissa on. Eli 300 miljoonaa ihmistä sairastaa näitä sairauksia. Tämän tutkimuksen tavoitteena on saada aikaan sellainen geenilääke, jota voitaisiin antaa pistoksena luitimeen. Yhdellä piikillä pistoksella pystyttäisiin potilas parantamaan kokonaan, jolloin häntä voitaisiin hoitaa aika alkeellisissakin oloissa. Ja arvioidaan, että ehkä 15 vuoden kuluttua tämmöinen hoito voisi olla jo mahdollinen. Ongelmana näissä geenimuokkaushoidoissa on se, että niin kun ei tiedetä niitä haittavaikutuksia. Et voi olla, että ne parantaa jonkun sairauden, mutta sitten ei tiedetä, että viekö ne esimerkiksi puolustuskyvyn vaikkapa syöpää vastaan tai jotain muuta sairautta vastaan, koska ne voi aiheuttaa niin kun arvaamattomiakin muutoksia sitten ihmisen perintötekijöissä.
Ja niin kuin totesin, niin niin Suomessa kuin Euroopan unionissa on kiellettyä tällä hetkellä se, että tuota, näitä, tätä geenimuokkausta kohdistettaisiin ihmisalkioon, toisin kuin Kiinassa tehtiin. Ja on kuitenkin mahdollista se, että jonakin päivänä tätäkin lainsäädäntöä muutetaan. Se on täysin mahdollista, koska se tekniikka on olemassa ja tekniikka sen mahdollistaa. Jolloin voi sanoa, että silloin portit aukeaisivat sille skenaariolle, mitä on pelätty, että toisaalta niin kuin periytyviä sairauksia voitaisiin ikään kuin suvusta poistaa, mutta samalla myös periytyviä ominaisuuksia päästäisiin muokkaamaan jo siellä alkioiden kohdalla. Vaikkapa ulkonäkö, silmien väri, älykkyys, tämän tyyppisiin ominaisuuksiin. Sitten mä ajattelin, että jos mä kantasoluista sanon jonkun sanan, koska ne on myös kiinnostavia, koska ne on tavallaan niin kuin elimistön solutehtaita. Ne on sellaista kudosta, jolla voidaan ikään kuin korvata viallista kudosta, tulevaisuudessa ehkä jopa kokonaisia elimiä. Ja kantasoluhan syntyy niin, että hedelmöitetyllä munasolulla on täydellinen kromosomisto, eli sen tumassa on kaikki ne perintötekijät, jotka määrää, että millainen yksilöstä aikanaan tulee. Sitten tämä munasolu alkaa jakautua ja kussakin jakautumisessa muodostuu aina kaksi solua. Sitten kahdentuvat kaikki solun osat, myös tämä DNA, jotta uudestakin solusta tulee täydellinen. Ja kahdella jakautumisella saadaan 4 solua, 3 8 täysin samanlaista, eli sitä kutsutaan totipotentiksi, totipotenttia solua. Ja tämä totipotentiosolu on sellainen, että siitä voi muodostua, periaatteessa jos se irrotetaan, niin siitä voi muodostua aivan uusi niin kuin täydellinen ihmisyksilö. Sitten on toisenlaisiakin kantasoluja. Ja ne on, niitäkin on eri lajeja, mutta mä nostan vain yhden, eli multipotentin kantasolu. Eli monikykyinen kantasolu. Se myös pystyy tuottamaan jonkin kudoksen soluja, mutta ei kuitenkaan kaikkia elimistön solutyyppejä. Esimerkiksi hermokantasoluja saadaan vaikkapa abortoitujen sikiöiden aivoista, tai verikantasoluja esimerkiksi istukan verestä tai aikuisen luutimesta. Ja tämä luuydinhan on ollut jo käytössä todella pitkään. Vuonna 2006 keksittiin sellainen menetelmä, jolla voidaan valmistaa näitä monikykyisiä kantasoluja ihan aikuisen ihosolusta, eli potilasta itsestään. Ja tämä menetelmä sai Nobelin palkinnon vuonna 2012. Ja näitä soluja on mahdollisuus kasvattaa rajattomasti, eikä niihin liity tätä, voi sanoa, eettistä ongelmaa esimerkiksi alkioiden solujen käytöstä. No, sitten vielä muutama sana tästä kloonauksesta. Sekin on näitä, jotka aina näissä tulevaisuuskeskusteluissa nousee esiin. Kloonaushan on elävän olennon tai solun monistamista niin, että niin kuin emon ja jälkeläisten perimä on identtinen. Mieleeni on jäänyt opiskeluajalta tenttikysymys, jossa pyydettiin kertomaan, miksi Jeesuksen neitseellinen syntyminen on tieteellisesti mahdoton. No, oikea vastaus tähän kysymykseen oli se, että neitseellisesti naisesta voisi kloonina syntyä vain tyttö, koska hän on niin kuin äitinsä identtinen kopio. No, eri asia on sitten, mikä on teologinen vastaus tähän ja oikea vastaus, mutta se oli siis lääkiksessä kysymys. Tämä oli ihan, meillä oli ihan tenttikysymyksenä, että
piti vastata, miksi Jeesuksen neitseellinen syntymä on tieteellisesti mahdoton. No, sehän on luonnostaan mahdoton. Se, tavallaan se vielä ikään kuin vahvistaa, että hän ei ole klooni. Jeesus ei ollut klooni, äitinsä klooni. Joo. No, tämä lisääntymiseen tähtäävä kloonaus, niin kuin ihmisen tai eläimen somaattisen solun tumansiirrolla, on sellainen menetelmä, jossa aikuisen eläimen tavallisen solun tuma siirretään munasolun tuman paikalle ja sitten se lopputulos istutetaan kohtuun. Ja silloin jälkeläisellä on periaatteessa sama perimä kuin tällä tuman luovuttajalla. He ovat ikään kuin identtisiä kaksosia, jossa on sukupolven ikäero, mutta siihen jää kuitenkin yksi pieni särö, nimittäin siellä munasolun soluliman mitokondrioissakin on kuitenkin joitakin geenejä, jotka tulevat siis siltä munasolun luovuttajalta. Et täysin identtisiä nämäkään, tämä kloonikaan ei ole. No, eläimistä on kloonattu esimerkiksi lehmiä, hiiriä, apinoita. Menetelmä on vieläkin hyvin epävarma, parhaimmillaankin alle 5% johtaa elävänä syntyvään jälkeläiseen. Ja kehityshäiriöiden riski on erittäin suuri. Tiettävästi kloonattuja ihmislapsia ei ole syntynyt. Siis periaatteessa se on mahdollista, eli tekniikkaa voisi käyttää myös ihmiseen. Ja maailmassa on muutama tutkija, jotka ovat ilmoittaneet, esimerkiksi eräs italialainen lääkäri ja sitten yhdysvaltalainen hedelmällisyystutkija, että he tätä aikovat yrittää. Mutta tätä pidetään yleisesti hyvin epäeettisenä ja tietysti ihan jo näiden kehityshäiriöriskien takia. No, sitten tullaan vähän enemmän tähän arkipäivään. Hedelmöityshoitoihin. Niihin liittyy myös näitä eettisiä ongelmia. Olin eduskunnan sosiaali- ja terveysvaliokunnan jäsen, kun eduskunnassa vuonna 2000 äänestyspäätöksellä muutettiin lainsäädäntöä niin, että koeputkessa synnytettyjen ihmisalkioiden hyötykäyttö ja tuhoaminen sallitaan aina 14 päivän ikään saakka. Eli koeputki hedelmöityksessä syntyy useita alkioita, joista vain yksi tai kaksi siirretään kohtuun. Ja nämä ylijäämäalkiot, joita ei siirretä, ne voidaan ottaa tutkimuskäyttöön, vaikkapa lääkeainetestaukseen, tai sitten ne voidaan pakastaa tulevaa käyttöä varten, tai sitten vaan tuhota. Ja nämä, lain mukaan nämä tutkimuskäyttöön otetut alkiot tulee heittää sitten viemäriin tutkimusten jälkeen. Silloin kun tästä laista käytiin keskustelua siellä valiokunnassa, niin merkittävin eettinen argumentti tämän lain hyväksymisen puolesta oli voimassa oleva aborttilakimme. Eli kun useiden viikkojen ikäisiä sikiöitä abortoidaan, niin miksei näitä muutaman päivän ikäisiä alkioita voisi käyttää hyödyksi tai sitten tuhota. Hedelmöityshoitoihin liittyy myös sitten mahdollisuus alkiodiagnostiikkaa, jota myös käytetään. Ja kun kuvasin tuon munasolun jakautumisen, niin juuri siinä 8-soluvaiheessa voidaan toimia niin, että otetaan yksi näistä totipotenteista soluista, josta voisi siis ihminen tulla, ja tutkitaan mahdollisia kromosomi- tai geenivirheitä. Ja sitten jos on terve, niin sitten annetaan mahdollisuus tälle alkiolle, ja jos ei, niin sitten ei siirretä. Tämän alkiodiagnostiikan eettinen lähtökohta on juuri tämä yksilön ominaisuuksiin perustuva valikointi. Eli silloin ei enää valikoida pelkkiä ominaisuuksia, vaan yksilöitä. Mikä yksilö otetaan, mikä jätetään.
Lääketieteellisen tutkimuksen ja hoidon lähtökohtana on periaatteessa kaikenlaisten kansainvälisten sopimusten mukaan ihmiselämän kunnioittaminen kaikissa tilanteissa. Tieteellisen tutkimuksen vapaus on tärkeä periaate, mutta se ei periaatteessa saisi olla ristiriidassa ihmisyyden kunnioituksen kanssa. Ja nyt me nähdään, että kun puhutaan keinoalkoisesta hedelmöityksestä, niin sen seurauksena syntyneen ihmisalkion kohdalla tätä ei kunnioiteta. Eli jos näitä alkioiden ihmisarvoa kunnioitettaisiin kattavasti, niin silloin hedelmöityshoidossa tuotettaisiin vain se määrä alkioita, joka siirretään kohtuun, eikä tulisi tätä ikään kuin ylijäämäalkioiden ongelmaa. Tämä alkiodiagnostiikkaan rinnastettava eettinen ongelmahan koskee myös sikiödiagnostiikkaa. Meillä on Suomessa tehty ihan yliopistotason laskelmia, joissa on verrattu näiden erilaisten sikiöseulontaohjelmien, esimerkiksi tällaisen seulonnan ja siihen liittyvien aborttien kustannuksia suhteessa niihin säästöihin, jotka koituu, kun vammaiset lapset eivät synny, eikä heistä tule elinkustannuksia yhteiskunnalle. Eli voi sanoa, että ihmisen arvoa on mitattu rahassa. Sikiöseulontojen ongelma on juuri se, että näihin löydettyihin sairauksiin ei ole olemassa parantavaa hoitoa. Eli vaihtoehtona on vain tämä elämän lopettaminen. Ja käytännössä tämä toimii niin, että meillä esimerkiksi Down-lapsista kohdussa kasvavista Down-lapsista alle puolet syntyy juuri näiden seulontojen ja aborttien myötä. Eli noin 150 raskauden keskeytystä tapahtuu Down-lapsien kohdalla vuosittain. No, jos meillä harjoitetaan sikiöseulontaa ja alkioseulontaa, niin on herätetty kysymystä myös, että miksei tätä seulonnan mahdollisuutta voisi olla jo syntyneen, vaikkapa monivammaisen Down-lapsen kohdalla. Ja itse asiassa näistäkin löytyy esimerkkejä. Useissa maissa ja Suomessakin vuonna 1989 lääketiedetapahtumassa käsiteltiin sellaista tapausta, jossa tässä Helsingin yliopistollisessa sairaalassa jätettiin vanhempien toiveesta Down-vauva, jolla oli myös ruokatorven kehityshäiriö, niin että hän ei pystynyt nielemään ruokaa normaalisti. Niin hänet jätettiin kuolemaan ilman leikkausta ja ilman nesteytystä vanhempien toiveesta. Mutta se, missä valossa tämä esiteltiin siellä tapahtumassa, niin liittyy siihen, että lapsen hidas kuolema oli koko tämän osaston henkilökunnalle niin traumaattinen kokemus, että siellä päädyttiin siihen periaatteeseen, että vammaiset lapset leikataan ja hoidetaan jatkossa samojen periaatteiden mukaan kuin terveetkin. Abortti on herkkä ja kipeä aihe. Se itse asiassa koskettaa paljon laajempaa joukkoa suomalaisia kuin mitä me usein ajatellaan. Vuodesta 70 lähtien, jolloin tämä salliva aborttilaki säädettiin, niin on yli 500 000 raskauden keskeytystä tehty. Eli meillä on satoja tuhansia naisia, jotka on itse kokeneet tämän, heidän puolisonsa tai näiden lasten isät. 10 000 terveydenhuollon ammattihenkilöt, jotka on ollut tässä mukana. Ja mä väitän, että tämä kokemus, voi sanoa suorastaan niin kuin kansallinen kokemus, joka meillä on hyvin paljon puhumattomana kokemuksena, niin se merkitsee sellaista niin kuin syyllisyyden ja torjumisen ja vaikenemisen taakkaa, joka niin kuin vaikeuttaa keskustelua, jossa on vaikea rehellisesti kohdata tosiasioita.
aborttilaista sen verran, että vuonna 70 todellakin aborttilakia väljennettiin myös sosiaalisiin perusteisiin. Eli laissa sanotaan, että jos raskauden jatkaminen tai synnytys on äidille huomattava rasitus. Tästä laista tehtiin tarkoituksella väliä. Jokainen, joka on synnyttänyt, tietää, että se on aina huomattava rasitus. Ja sitten abortti myönnetään myös niin kuin ilman erityisiä perusteita, jos äiti on iältä alle 17 tai yli 40-vuotias tai kun hän on synnyttänyt jo 4 lasta. Ja nykyisin yli 95% kaikista raskauden keskeytyksistä tehdään näillä perusteilla. Aika usein tässä aborttikeskustelussa nostetaan esiin raiskaus tai lapsen seksuaalinen hyväksikäyttö, joita on vain noin promille kaikista näistä raskauden keskeytyksistä. Eli aivan valtaosa on näitä sosiaalisia perusteita. No, raskauden keskeytyksen saa yhden tai kahden lääkärin luvalla 12 viikkoon saakka, sitten 20 viikkoon saakka viranomaisen luvalla ja sitten 24 raskausviikkoon saakka, mikäli epäillään sikiön vammaisuutta. Tämä lisäys tehtiin vuonna 1986 vammaisten etujärjestön vastustuksesta huolimatta. Raskauden keskeytysten suorittamisen myöhäisin viikkoraja vaihtelee maittain. Se on sopimusluontoinen, se on tavallaan sen lapsen elämän kannalta aika mielivaltainen. Siihen on alun perin vaikuttanut se, että silloin kun lakia säädettiin vuonna 1985, niin tämä 24 raskausviikkoa oli tällainen niin kuin elinkelpoisuusraja, eli sitä nuorempien keskoset eivät selviytyneet minkäänlaisen hoitomenetelmän avulla. Mutta elinkelpoisuusraja on laskenut meillä 22 raskausviikkoon. Eli me tällä hetkellä eletään semmoisessa tilanteessa, että meillä näitä myöhäisiä keskeytyksiä tehdään samanikäisille lapsille, joita saatetaan viereisessä huoneessa hoitaa keskoshoidossa. Mutta hedelmöitystapahtuman jälkeen ihmisen kehityksessä ei ole mitään sellaista ratkaisevaa käännekohtaa, jossa voisi sanoa, että nyt tästä alkiosta tuli ihminen. Kehitys tapahtuu jo hämmästyttävän varhaisessa vaiheessa. Ensimmäiset merkit kehittyvästä keskushermostosta nähdään jo 3. elinviikon alussa. Siitä viikon kuluttua sydän alkaa sykkiä. 7 viikon iässä keskushermosto lähettää jo impulseja elimistöön ja 8. viikolla on voitu rekisteröidä jo EEG, eli aivosähkökäyrä, eli kauan ennen näitä keskeytysrajoja. Aborttiikäinen vauva ei todellakaan ole mikään solumyykky tai tunnoton kudoskappale, vaan yksilö, josta tiedetään, että kykenee esimerkiksi tai reagoi kivulle. Ja esimerkiksi 12 viikkoon mennessä kaikki elimet ovat jo kehittyneet, sen jälkeen tapahtuu vaan tällaista kypsymistä. Mieleeni on jäänyt tilanne, kun olin aikoinaan tuolla Riihimäen sairaalassa töissä ja siellä minulla oli semmoinen lääkärikollega, jonka kanssa aina silloin tällöin keskustelimme tästä aborttikysymyksestä ja kerran sitten keskellä työpäivää tapasin hänet nojailemassa pukuhuoneen seinään niin kuin huonovointisen näköisenä ja kysyin, että onko hän sairas, niin hän kertoi, että hän oli juuri tullut suorittamasta raskauden keskeytystä, kun imulaitteesta, jolla näitä abortteja tehtiin siihen aikaan semmoisella terävällä imukärjellä, niin sieltä oli tipahtanut pieni jalka reidestä irti leikkautuneena lattialle ja hän sanoi, että hän alkoi voida pahoin ja sanoi, että kyllä tämä on yhtä työvelin hommaa. No, vaikka raskauden keskeytyksiä on tehty kautta historia erilaisilla menetelmillä, niin lääkärin etiikka, siis virallinen lääkärin etiikka on perinteisesti suhtautunut siihen
torjuvasti, ihan niin kuin tuossa Hippokrateen valassakin todettiin. Kun Natsi-Saksan epäeettinen lääkäritoiminta tuli koko maailman tietoisuuteen, niin vuonna 1948 maailman lääkäriliitto julisti Geneven julistuksessaan, että pidän ihmiselämää hedelmöittymisestä lähtien mitä suurimmassa arvossa, enkä uhkauksestakaan käytä lääkärin taitoa niin ihmisyyden lakeja vastaan. No, abortin puolustukseksi on esitetty, että vaikka kukaan ei sitä kiistä, etteikö sikiö tai pieni alkio ole biologinen ihmisyksilö, siis biologisesti ihmisyksilö, niin kyseessä ei kuitenkaan ole täysivaltainen ihmispersona. Ihmispersonan kriteerejä taas ovat tietoisuus itsestä, oman tulevaisuuden ja menneisyyden tajuaminen, kyky kommunikoida toisten persoonien kanssa. Tällaiset ominaisuudet ovat kyllä, voi sanoa, ihmislajille tyypillisiä piirteitä, mutta silloin jos ne asetetaan ihmisyyden ehdoksi tai elämän oikeuden ehdoksi, niin ne on kyllä hyvin mielivaltaisia. Näitä kriteereitä eivät täytä vastasyntyneet lapset, eivätkä edes muutaman kuukauden ikäiset lapset, eivät syvästi kehitysvammaiset ihmiset missään vaiheessa, tai sitten vaikka dementoituneet vanhukset. On aika mielenkiintoista, että idea biologisesta ihmisestä, joka kuitenkaan ei ole ihmispersona, niin se ei ole mikään uusi tämän ajan keksintö, vaan 300 vuotta ennen Kristusta elänyt Aristoteles, kreikkalainen filosofi, esitti, että sielu tulee sikiöön vasta tietyssä sikiön kehitysvaiheessa. Ja Aristoteleen mukaan tyttösikiöllä 80 päivän iässä tuo sielu saavutetaan ja poikasikiöllä 40 päivän iässä. No, mistä tämä aborttioikeuden puolustus kumpuaa? Se kaikkein vahvin perustelu ja argumentti sille on naisen oikeudessa päättää omasta kehostaan. Eduskunnassa on käyty tänä syksynä aika vahvaa aborttikeskustelua. Ja siinä on nähty erityisesti se keinona parantaa tyttöjen ja naisten asemaa. Eli aborttioikeuden puuttumisen katsotaan johtavan siihen, että nainen ei voi tehdä samanlaisia valintoja kuin mies. Eli nainen joutuu raskauden ja synnytyksen vaatimusten mukaan niin kuin toisella tavalla sovittamaan ajankäyttönsä kuin taas lapsen isä. Ja ilman mahdollisuutta aborttiin nämä oikeudet eivät tasaannu. Mä itse ajattelen, että naisasialiike on tehnyt aikamoisen karhunpalveluksen tässä naisille asettuessaan niin vahvasti tämän aborttioikeuden kannalle. Itse asiassa joskus aikoinaan feministinen liike ei ollut aborttioikeuden kannalla, vaan päinvastoin vastusti siis vanhoina aikoina sitä, mutta nyt se on kyllä kautta linjan siellä. Ja kuitenkin näihin raskauden keskeytyksiin liittyvä kipu ja syyllisyys on pääosin naisten kantamaa taakkaa. Äiti joutuu kokemaan sen omassa kehossaan, vaikka se päätös olisi yhteinen. Ja mä väitän, että jokaisella äidillä on aika vahva vaisto suojella siellä kohdussa elävää lasta, kasvavaa lasta. Lapsen menettäminen vieläpä tarkoituksellisesti sotii tätä luonnollista hoivaviettiä vastaan. Samoin itse asiassa suurin osa aborttia suorittavasta ja siinä avustavasta terveydenhuollon henkilöstöstä on naisia. Ja monille tämä on hyvin syvä ammattieettinen ongelma. Tiedän henkilöitä, jotka on menettänyt ihan työkykynsä sen vuoksi, että he ovat joutuneet näihin toimenpiteisiin, esimerkiksi myöhäisiin raskauden keskeytyksiin osallistumaan, jossa tuo lapsi saattaa raskauden keskeytyksen jälkeen olla monta tuntia hengissä jossain kaarimaljassa paperin alla kuolemassa. Ja siellä itkee ja vikisee ja sitten vasta kuolee.
Kun aloitin lääketieteen opinnot vuonna 1978, silloin kerättiin adressia lääkärin omantunnonvapauden puolesta. Muutama vuosi sitten kerättiin samasta asiasta kansalaisaloitetta, että ehkä teistäkin jotkut on nimenne tällaiseen aloitteeseen laittanut. Silloin vuonna 1974 lahtelainen gynekologi Markus Viljanen oli tullut uskoon ja hän sen jälkeen sitten kieltäytyi tekemästä raskauden keskeytyksiä. Hän sai potkut, mutta hän sitten valitti näistä potkuista aina niin kuin korkeinta oikeutta myöten ja vetosi siihen, että hän oli aikanaan vannonut lääkärin valan, jossa oli luvannut suojella elämää hedelmöityksestä lähtien. Mutta hän hävisi sen oikeudenkäynnin sen vuoksi, että Suomen laissa ei ole tätä suojaa omantunnonvapauteen. Ja tätä samaa keskustelua käydään tänään. Meillä Suomessa tällä hetkellä on mahdotonta erikoistua gynekologiksi, jos ei osallistu abortteihin. Ja tässä suhteessa meillä on aika poikkeuksellinen tilanne. Läntisen Euroopan maista ainoastaan Suomessa ja Ruotsissa tällaista lakiin perustuvaa oikeutta kieltäytyä aborttien suorittamisesta ei ole. Euroopan neuvoston vuonna 2010 päätöslauselmassaan vaati, että hoitohenkilökunnalla pitäisi olla oikeus ilman mitään sanktiota tai syrjintää kieltäytyä tekemästä tai avustamasta abortin tai eutanasian suorittamisessa. Ja Maailman lääkäriliitto on ollut myös tällä samalla kannalla. Mä itse, kun opiskelin lääkäriksi ja valmistuin, niin on ollut iloinen jälkikäteen, että heti siinä alkuvaiheessa jouduin tämän kysymyksen pohtimaan tosi perusteellisesti läpi ja pystyin myös sitten esimerkiksi sen opiskeluaikaisen gynekologian kurssin suorittamaan niin, että sain tehdä niin kuin korvaavan harjoituksen tämän aborttikaavinnan tilalla. Ja mennessäni työpaikkaan otin jo siinä työhaastattelussa esiin sen, että en tule näitä aborttilausuntoja kirjoittamaan enkä näihin raskauden keskeytyksiin osallistumaan. Ja mun kohdalleni osui esimerkiksi niin terveyskeskuksen johtava lääkäri, kun hänelle tämän kerroin, niin hän ilahtui ja kertoi, että no, hän ajattelee kristittynä ihan samalla tavalla kuin sinä. Ja sitten menin sairaalaan ja siellä sitten taas esimieheni sanoi, että kyllä minä kunnioitan kovasti tuota sun vakaumustasi, mutta itse olen niihin abortteihin osallistunut, kun ei tämä mun moraali muutenkaan niin häppöstä ole. Se oli hänen vastauksensa, mutta kuitenkin niin kuin oli niin kuin sain tilan näissä niin kuin toimia vakaumukseni pohjalta. Mutta kaikilla se ei ole valitettavasti ollut mahdollista ja sen takia ajattelen, että meidän tulisi tällainen lainsäädäntö saada myös Suomeen. Valitettavasti tämä eduskunta äänestyspäätöksellä hylkäsi tuon kansalaisaloitteen. Ja ajattelen niin, että tämä kysymys elämän alkamisesta, sehän on ihan oleellinen kysymys koko tässä aborttikysymyksessä. Mistä elämä alkaa? Milloin ihminen on ihminen? Ja se on myös kristillisen ihmiskuvan näkökulmasta vakava, koska ihmisen elämän pyhyys perustuu siihen, että jokainen ihminen on luotu Jumalan kuvaksi. Ja niin kuin ihmeellisellä tavalla ajattelen, että Jumala on tämän pienen ihmiselämän arvon ikään kuin demonstroinut tai vahvistanut sillä, että Jumalan pojan, Jeesuksen ihmisyys ei alkanut siitä, kun hän syntyi sinne Betlehemin seimeen, vaan 9 kuukautta aiemmin, kun hän sikisi Marian kohtuun. Ja ajattelin, että jos Jumala katsoi tämän pienen ihmisalkion ikään kuin riittävän ihmiseksi, tullakseen sellaiseksi ihmiseksi, niin mielestäni tämä on hyvin vahva puhe syntymättömän lapsen elämän arvon puolesta. Toki Raamatusta löytyy monia muitakin kohtia, joista voi tämän saman päättelyn tehdä, mutta jollain tavalla tämä ihan keskeinen kristillinen oppi
oppi Jumalan tulemisesta ihmiseksi puhuu tässä vahvaa kieltä. Nyt mä ajattelin, että mä vielä voisin jonkun sanan tästä eutanasiasta sanoa, mutta jotta jää keskustelulle aikaa, niin en ehkä kovin perusteellista esitystä siitä pidä. Mutta tämä eutanasiakeskusteluhan nousi tosi vahvasti eduskunnassa esiin tässä myös niin kuin vuoden sisällä sen takia, että eduskuntaan tuli myös kansalaisaloite eutanasialain säätämiseksi. Ja tässä täytyy sanoa, että tapahtui kyllä jonkinlainen ihme ja itse ajattelen, että ihan rukousvastaus, kun nimittäin näissä vaalikonekysymyksissä, kyselyissä, niin reilusti yli 100, muistaakseni noin 120 kansanedustajaa kertoi kannattavansa eutanasian laillistamista. Ja kuitenkin sitten, kun tästä äänestettiin, niin voitti tämä kansalaisaloitteen hylkäävä kanta. Eli eutanasia ei laillistettu eikä myös edellytetty sitä lainsäädäntöä valmisteltavaksi. Ja mä uskon, että tässä hyvin paljon auttoi eduskunnassa se perusteellinen keskustelu ja myös lääketieteellinen asiantuntemus, jota niin kuin esimerkiksi lääkärikunnan taholta hyvin laajasti annettiin. Ja myös muuten itse kirjoitin eutanasiasta sellaisen kirjan siihen keskustelun kuumimpaan vaiheeseen ja jaoin sen kaikille kansanedustajille ja aika moni kansanedustaja tuli keskustelemaan, niin kuin, että mä oikeastaan hämmästyin, että moni oli lukenut sen kirjan ja niin kuin kertoi, että se oli vaikuttanut ajatteluun. Ja eutanasiasta on varmasti ollut niin kansanedustajien kuin kansalaisten keskuudessa sellaisia vääriä käsityksiä, että jota ehkä kuvaa sellainen asia, että mä luen pienen lainauksen erästä lehtijutusta, jossa saattohoitokodin lääkäri kertoi tämmöisestä potilastapauksesta. Hän sanoi, että meillä oli täällä kerran pariskunta, joka erään kyselyn yhteydessä ilmoitti kannattavansa eutanasiaa. Rouva oli potilaana ja mies istui hänen vierellään joka päivä. Loppuvaiheessa rouvan oireet vaikeutuvat ja hänet sedatoitiin, eli rauhoitettiin lääkkeellä uneen. Ja sitten hän myöhemmin kuoli rauhallisesti. Jälkeenpäin mies tuli puhumaan minulle ja kertoi, että tätä he olivat juuri tarkoittaneet eutanasialla. Ja hän sanoi, ettei olisi halunnut, että vaimolle annetaan lopetuspiikki kuin koiralle. Ja eli mä uskon, että tämä vahva mielipidetuki kansalaisten keskuudessa eutanasialle, se johtuu ainakin osittain virheellisistä käsityksistä eutanasiasta. Eutanasia ei tarkoita tehokasta saattohoitoa. Se ei tarkoita sitä, että potilas sedatoidaan eli nukutetaan, josta hänet voidaan vielä herättääkin. Eikä se tarkoita sitä, että niin kuin tarpeettomat hoidot riisutaan pois ja siirrytään oireenmukaiseen hoitoon. Vaan se tarkoittaa ihan oikeasti sitä lopetuspiikkiä. Eli se tarkoittaa myrkkyruisketta, jossa annetaan samoja myrkkyjä, joita esimerkiksi telotettaessa Yhdysvalloissa kuolemaan tuomituille annetaan. Niitä lääkkeitä tai myrkkyjä, joita telotuksessa käytetään, ei käytetä lainkaan saattohoidossa. Eikä saattohoidon lääkkeitä taas käytetä eutanasiassa. Ja meillä kivunhoito nykyisin on erittäin hyvällä tasolla, jos kaikkia niitä kivunhoidon menetelmiä, joita on käytössä, käytetään. Samoin muu oireenmukainen hoito. Ja meillä todellakin on mahdollista, jos eivät muut keinot riitä, niin mahdollista on myös sitten tällaisen saattohoidon yhteydessä nukuttaa potilas eriasteisesti, joko kevyen uneen tai syvempään uneen, riippuen siitä, että millä saadaan ne oireet rauhoittumaan, jos on esimerkiksi sellaista levottomuutta ja ahdistusta, johon ei muu lääkitys auta. Sitä sedaatiosta voi herättää ja usein ihminen herääkin ja on saanut taas voimia. Tai sitten joskus se voi jatkua siihen saakka aivan viimeisinä
elinpäivinä, että ihminen sitten kuolee. Mutta hän ei kuole siihen sedaatioon. Se sedaatio ei jouduta kuolemaan, siis ihan tutkimustenkaan mukaan. Se ei lyhennä elinaikaa, vaan päinvastoin saattaa jopa hiukan pidentää sitä elinaikaa, kun saadaan ikään kuin se tilanne rauhoittumaan. Nyt mä luulen, että on ehkä hyvä käydä vähän keskustelua, vaikka paljon olisi tästä eutanasiastakin kerrottavaa, mutta ajattelin, että voitaisiin mennä sen mukaan, mitä te haluatte keskustella, mutta ennen kuin mennään keskusteluun, niin mä kerron sen verran vielä, mä otin nimittäin näitä kirjojani mukaan. Tästä eutanasiasta tosiaan kirjoitin siihen kummimpaan keskusteluun kirjan, ja sitten me ollaan Niilon kanssa kirjoitettu myös avioliitosta, tämmöinen avioliittokirja, mikä on ajankohtainen aihe, siitä on myös englanninkielinen versio olemassa, ja nyt sitten mulla on tulossa vielä tässä kuussa painosta tämmöinen vastaava kirja abortista, mutta sitä ei ole vielä saatavilla. Mutta jos haluatte tänään näitä kirjoja ostaa, niin näitä voi 5 euron kappalehintaan ostaa, tai sitten kympillä saa 3 kirjaa haluamassa kokoonpanolla. Tämmöinen tarjouspaketti tänään normaalisti on 10 kappaleja. Mutta tehtäisikö me niin, että keskustellaan tässä vaiheessa? Jos teillä on jotain kysyttävää, jos ei ole mitään kysyttävää, niin me voi jatkaa eutanasiasta sitten, mutta jos on, niin voidaan mennä sitten kysymysten mukaan. Joo. Olisin kysynyt ihan eduskuntatasolta, että miten terveydenhuollon rahoituskeskustelut, kuinka olennaisia ne on? Kun puhutaan vanhusten hoidosta ja yhtä lailla sitten lapsettomuushoidosta ja tässä kokonaisuudessa, koska jostakin se raha otetaan pois, jos sitä pannaan jonnekin kovasti paljon. Joo, erittäin hyvä kysymys. Siis kyllähän näistä käydään keskustelua ja nythän on juuri se oikea aika käydä, kun nyt on juuri budjettikeskustelut eduskunnassa menossa. Ja kyllä nämä terveydenhuollon kysymykset on ja niiden rahoituskysymykset keskeisiä nyt. Tietysti kun on tämä sote-uudistus, jota en halunnut erityisesti ottaa juuri tähän luentoon mukaan, mutta siinähän yksi oleellinen pointti on tietysti se, että miten tämä rahoitus järjestetään. No, sitten tämä vanhustenhoitohan on myös semmoinen oma kokonaisuus, että jos nyt ihan kaiken kaikkiaan sanoo, niin meillä Suomessa, jos vertaa vaikka muihin Pohjoismaihin, niin meillä on kyllä hyvin tehokas tämä terveydenhoito, siis julkinen terveydenhoito. Eli meillä palveluja, ja voi sanoa niin kuin aika hyvätasoisia palveluita tuotetaan, tai siis sanotaan nyt tasoon nähden, jos vertaa muihin Pohjoismaihin, niin tuotetaan pienemmillä rahallisilla resursseilla. Se tietysti tarkoittaa, että meillä on hyvin ahkerat työntekijät siellä että aika niukalla henkilöstöllä. Se on se kääntöpuoli. Ja kyllähän meillä, jos ajatellaan tätä vanhustenhoitoa tai ajatellaan vaikka tätä kuolevien ihmisten hoitamista, niin se, mihin todellakin pitäisi panostaa tässä on nimenomaan se, että olisi sitä inhimillistä tukea ja niitä hoitavia käsiä riittävästi. Et se on yksi asia, mistä tämä on kiinni. Mutta sitten, jos tässä nyt niinku erityisesti ajatellaan tätä saattohoitoa, niin jos saattohoito niinku järjestetään järkevällä tavalla, Ja niin kuin sellaisella tavalla, että jokainen saattohoidettava saa nopeasti avun niihin oireisiinsa, niin se ei tuo kustannuksia yhtään enempää, päinvastoin se vähentää kustannuksia. Koska tavallaan se, että jos kuolevaa potilasta joudutaan pallottelemaan paikasta toiseen ja hän on kotona tuskissaan, sitten häntä viedään päivystykseen, ja siellä lääkitään, sitten taas lähetetään jonnekin, niin
se vie käytännössä resursseja enemmän kuin se, että se hoito järjestetään sillä tavalla, että hän saa välittömästi sen avun. Tästä on hyviä malleja olemassa Suomessa, ja kyllähän meillä niin kuin saattohoidossa on menty valtavan paljon muuten eteenpäin. Et se täytyy sanoa, että saattohoito ja palliatiivinen hoito on ihan toisella tasolla nyt kuin se oli vaikkapa silloin 80-luvulla, kun itse valmistui lääkäriksi. Silloin vasta alettiin puhumaan tämmöisestä terminaalihoidosta ja sen järjestämisestä. Että tämäkin on ehkä yksi semmoinen, minkä haluan sanoa, että meillä on paljon parempaa saattohoitoa kuin mitä me usein tiedetään. Että monet, jotka esimerkiksi eutanasiaa näiden vaikka kivuliaan kuoleman vuoksi haluaa, niin he saattavat elää siinä niissä muistoissa, joita on jostain sieltä 80-luvulta tai jopa 70-luvulta jostain kivuliasta kuolemasta. Että mitä ei yleensä tänä päivänä tarvitse kenenkään kärsiä. Mutta tietysti näissäkin on aina poikkeuksia, niitä huonoja kokemuksia myös saattaa tulla. Mutta toki tuo rahoitus on semmoinen kysymys. Lapsettomuushoitojen osalta ne on tietysti niin kuin aika pieni kustannuserä verrattuna vaikkapa vanhusten hoidon, niin kuin siellä ne volyymit on niin valtavan isot, mutta kyllähän lapsettomuushoidot on kalliita. Meillähän tällä hetkellä on yksi semmoinen poliittinen kiistakysymys on se, että kun meillä jotkut nämä julkiset yliopistollisen tason yksiköt ovat priorisoineet näissä lapsettomuushoidoissa nimenomaan nämä heteroparit. Niin tästä on esimerkiksi Setan taholta tullut valituksia, että pitäisi saada naisparit samalle viivalle ja yksinäiset naiset näiden lapsettomuushoitojen niin kuin julkisen tuottamisen ja kustannusten suhteen. Että tämä on yksi niitä kysymyksiä. Joo. Ensinnäkin kiitän erittäin kattavasta selityksestä siitä, että mitä käytännössä tänä päivänä solubiologia voi tarjota. Myöskin siitä, että millaisia käytännön kysymyksiä voi tulla lääkärille vastaan, joka on kliinisessä työssä. Nyt jotta tiedän, että miten minä nyt formuloin omaa kysymykseni teille, niin että myöskin yleisö ymmärtäisi paremmin, niin semmoinen kysymys. Oletteko te työskennelleet kliinisessä työssä jossain muuallakin kuin Suomessa? En ole. Okay. Toinen asia on se, että te mainitsette kyllä tämän Genevan julistus. Olettaen, että olette lukeneet sitä. Joo. Ja silloinhan se on selvää, että tiedätte, että sitä ei saa lukea erikseen, vaan se on pakko lukea toisen dokumentin kanssa yhdessä, joka ette maininneet, joka on tämä International Code of Medical Ethics, eli se on tämä kansainvälinen koodi koskien lääketieteen etiikkaa. Miksi minä mainitsen nämä kaksi asiaa? Koska Hippokraattien vala, niin se vanhin papyryksen pala, jossa se teksti on näkyvissä, niin sen ikä on 700 vuotta nuorempi kuin Hippokraateksen ikä. Minä en nyt ota enempää kantaa siihen, että mitä se tarkoittaa, mutta se on yksi fakta. Toinen asia on se, siitä lähtien kun tämä Genevan julistus julistettiin, niin Hippokraateksen vala on jäänyt historiaan. Joo. Eli sivistyneessä oikeusvaltiossa on turha enää puhua siitä. Minä olen sitä mieltä, että minunkin tulisi ajatella, että Suomi on sivistynyt oikeusvaltio. Kolmas asia on se, että tämä Genevan julistus, niin se on päivitetty useampaan otteeseen.
Sopii ajatella miksi. Sopii myös kysyä, että joudutaanko sitä päivittämään joskus tulevaisuudessakin. Ja silloin miksi? Ja kuitenkin fakta on se, että kun se luetaan, niin se ei saa lukea erikseen, vaan se luetaan paralleellisen toisen dokumentin kanssa, joka on se perusdokumentti. Ja se on tärkeä dokumentti. Sitten tämä koko konsepti, lääketieteen etiikkaa, niin minä en tykkää sitä lainkaan, koska semanttisesti se minulle tarkoittaa, että se puhuu sellaisesta etiikasta, joka on lääketieteen alaisuudessa toimiva. Ja minä olen sitä mieltä, että tämä on täydellinen farssi, koska se on sen lääketieteen, jonka on toimittava etiikan alaisuudessa. Valitettavasti, vaikka tämä International Code of Medical Ethics on olemassa, ja se on olemassa nimenomaan sen takia, että tämä viimeinen mainitsemani pointti tulisi viestitettyä, niin en tiedä, että saiko nyt tässä yleisö sellainen vaikutus, että teidän tämä kertomus niin kuin myöskin toisen asian sillä tavalla esille, mutta se on keskeinen asia. Ja olisi toivottavaa, että jokaisessa sivistyneessä oikeusvaltiossa, kun lainsäätäjä lähestyy kysymyksiä, jossa otetaan joku lääketieteen asiantuntemus tai näkemys mukaan, niin siinä ei unohdeta, että se hyperonyymi on etiikkaa ja se hyponyymi on se lääketieteen etiikkaa, eikä päinvastoin. Jolloin, jos luennon aihe on lääketieteessä niin kuin eettisiä kysymyksiä, niin keskustelu saisi myöskin tuoda etiikkaa enemmän mukaan ja vähemmän solubiologiaa. Okei, mä oon aina joskus sanonut, että tehdään kysymyksiä, ei ruveta pitämään luentoa. Nyt vähän toistan tätä. Joo, mutta ihan mielenkiintoisia näkökulmia kyllä. Mä olisin vielä kysynyt niin kuin teologian ja lääketieteen välisestä yhteydestä. Missä määrin keskusteluissa lääketieteen kysymyksissä niin otetaan hengellisyys vai otetaanko sitä millään tavoin esille? Mä lähinnä ajattelen nyt jälleen saattohoitoa tai vanhusten hoitoa, missä monet vanhukset on suhteellisen yksin ja paljon elämään liittyviä kysymyksiä varmasti nousee vanhusten mieleen. Onko tämä millään tavoin keskustelussa mukana, kun suunnitellaan tulevaisuutta? Siis kun suunnitellaan saattohoitoa vai? Vanhustenhoitoa. Joo. Erityisesti. Tämä tietysti liittyy tähän sote-keskusteluun myös. Eli että ei ihmistä hoidettaisi pelkästään fyysisesti, vaan myös henkisesti ja hengellisesti. Tämä on se ydinkysymys. Siis tämä saattohoitokotiliike, joka on englanninkieliseltä nimeltään tämä hospice-liike ja onkin lähtenyt liikkeelle tuolta Lontoosta aikanaan, niin siinä niin kuin se ajatus takana oli ja on edelleenkin juuri tämä ihmisen kokonaisvaltainen hoitaminen. Ja niin kuin ajatuksena on se, että ihminen on fyysinen, psyykkinen, sosiaalinen ja hengellinen niin kuin yksilö. Ja kaikki nämä tarpeet tulisi siinä saattohoitoprosessissa huomioida. Varmasti on sitten riippuen ihmisen omasta niin kuin hengellisestä taustasta ja varmasti myös sitten siitä saattohoidon ympäristöstä riippuu sitten se, että millä tavalla
esimerkiksi tämmöinen sieluhoidollinen näkökulma siinä käytännössä huomioidaan. Mutta niin kun se kyllä tarjoaa siihen mielestäni tämä näkökulmani erittäin hyvän mahdollisuuden. Mä oon käynyt itse aika monessa saattohoitokodissa tutustumassa näihin hoitoihin ja tilanteisiin. Ja se on kyllä mielestäni hyvin vakuuttavaa se, että millä tavalla tässä niin kuin saattohoidon ajattelussa huomioidaan se, että ei pelkästään se, että pyritään ne fyysiset oireet ja tietysti se henkinen ahdistus niitä hoitamaan, vaan esimerkiksi huomioidaan perhe ja ne niin kuin ihmisen ihmissuhteet. Ja sehän on niin kuin äärettömän tärkeä asia, että jos ajatellaan, että on vaikka pienten lasten äiti kuolemassa, niin saattaa olla, että siihen saattohoidon tilanteeseen otetaan se koko perhe mukaan ja käsitellään sitä heidän tuskansa ja ahdistustaan siinä samalla, mikä on erittäin tärkeää. Ja sitten kyllä mä ajattelen, että niin kuin ihanteellista on se, että siinä on myös se hengellinen ulottuvuus. Eli esimerkiksi sitten sairaalasieluhoitaja on siinä mukana meillähän on myös sitten mahdollisuus, ja se on ihan niin kuin laissakin säädetty, niin tämä niin kuin hoitotahdon. Ihminen voi tehdä hoitotahdon. Ja esimerkiksi tällaisessa voi hyvissä ajoin itse vaikkapa kirjata tai toivoa, että millä tavalla esimerkiksi nämä sieluhoidolliset asiat siinä omassa mahdollisessa saattohoidossa sit huomioidaan. Kyllä mä ajattelen, että tämä niinku saattohoidon idea ja se niinku ajattelutapa, niin se tarjoaa kyllä erittäin hyvän mahdollisuuden, jos sitä vaan käytetään, niin myös tämän hengellisen näkökulman huomioimiseen ja huomioimiseen, että ihminen varsinkin siinä kuoleman kynnyksellä, samoin kuin hänen läheisensä, niin kyllähän siinä niin kuin aika monella nousee kysymys iankaikkisuudesta ja niin kuin tästä elämän tarkoituksesta ja Jumalasta esiin. Ja se on varmaan, mä olen siis itse teologi, joka teen kotisairaanhoitoa. Ja mä ainakin itse koen sen jotenkin, että siis saattohoito on, kun sulla on diagnoosi, kuolemaan johtava diagnoosi. Mutta meillä on siis iso ryhmä ihmisiä, jotka niinku kipustelee kuoleman äärellä. Ikä tuo, yksinäisyyttä kotona. Ja tämä on varmaan semmoinen, että me niinku usein mielletään, että se tavallaan se sielunhoito on niinku seurakunta tarjoaa tai sielunhoitoa, papit, hyvin harvakseen seurakuntapapit käy kotona. Mutta tavallaan ne niin kuin hengelliset kysymykset, niin niiden pitäisi niin kuin, ne lävistää sen koko arjen. Ne on sitä yksinäisyyttä ja ahdistusta. Ja, että tämä on varmaan niin kuin semmoinen iso putoajaryhmä, että niillä ei ole niin kuin tappavaa diagnoosia niin sanotusti, mihin ne saa saattohoitoa, mutta ne on kuitenkin ikäisekseen jo niin iäkkäitä, että ne on oikeasti niin kuin hengellisesti saattohoidossa ne ihmiset hyvin pitkälti, koska se lähestyvä kuolema niin kuin aktualisoi niissä jotain, mitä ei ole 40 vuotta nuoremmilla ihmisillä. Ja toi on varmaan semmoinen niin kuin, varmaan tulevaisuuden kysymys entistä enemmän, että miten siihen niin kuin pureudutaan. Niinpä. Mut paljon jää katvealueelle valitettavasti ihmisiä, joihin sitten tavallaan ei välttämättä sen kotihoidon kapasiteetti riitä, eikä riitä rohkeus. Niin kun mennään puuro keittämään ja sit kun toinen rupeaa puhua yksinäisyydestä, niin ovi kiinni. Ei oikeasti, siis ne on kipeitä kysymyksiä. Jos ei ole omaa yksinäisyyttä kohdannut, niin sitä on tosi vaikea kohdata toisessa ihmisessä. Kyllähän siinä varmasti tarvittaisiin, niin kun mä ajattelen, että tässä suuressa vanhusmäärässä ja väestön ikärakenteen niin kuin vielä edelleenkin ikääntyessä, niin meillä ei tule mitkään niin kuin terveydenhuollon tai sosiaalitoimen resurssit ikään kuin riittämään ihan niihin
yksinäisyyden lievittämisen tarpeisiin. Et siinä tarvitaan niinku myös semmoista ihan lähimmäisyyttä ja tavallaan niinku huolenpitoa vähän muistakin ikäihmisistä kuin pelkästään ihan niistä omista vanhemmista. Et on paljon sitä yksinäisyyttä, että missä tarvittaisi todellakin niitä lähellä olevia. Ja tämä on kyllä meillä varmasti ihan semmoinen kulttuurinen ongelma meillä niin kuin suomalaisessa yhteiskunnassa, että meillä ihmiset jää yksin. Et kyllä se vanhusten niin kuin elämänlaadun, ihan tutkimuksissakin, niin elämänlaadun suurin yksittäinen ongelma on yksinäisyys. Se on aika surullista. Muuten on tässä, olin toissa päivänä kylässä sellaisen pakolaisperheen, jotka oli Afganistanista tullut ihan tämmöisenä hätäkiintiöpakolaisina, niin kylässä heidän luonaan. Ja siinä se kun perheen tytär alkoi kertomaan, että kun siellä naapurissa on niin kuin semmoinen vanha mies, joka on niin yksin, että sillä ei koskaan, hän ei näe, että siellä kukaan niin kuin omainen kävisi, että hänen niin kuin oikein sydän särkyy, kun hän näkee, että miten yksin se on. Että tavallaan niin kuin tällaisille, jotka tulee tämmöisestä kulttuurista, mikä on hyvin sukukeskeisiä, missä ei todellakaan yksin jätetä, niin heidän on niin kuin vaikea ymmärtää, että miten voi olla, että joku vanhus asuu yksin, eikä siellä ole se suku vierellä. Että tämä on meillä yksi semmoinen ongelma, jossa varmasti jokaisen tulisi miettiä, että millä tavalla voisi sen oman kortensa kekoon kantaa ja sitä yksinäisyyttä lievittää. Tämä on akuutti aihe. Mä olen itse nyt ihan hiljattain käynyt Suomen Raamattuopistolla niin kuin semmoisen vapaaehtoiskoulutuksen kuin Lohtua läsnäolosta, joka on siis, mä ymmärsin, että se on tämmöinen 3-vuotinen projekti, johon on saatu ihan valtion rahoja. Ja siinä on niin kuin ideana juuri tämä, että koska hoitohenkilökunnalla ei ole aikaa, niin sä pääset siinä niin kuin vapaaehtoisena, siis nimenomaan hoivakoteihin, palvelutaloihin, vanhusten luo, myös saattohoitoon mielenterveyspotilaiden kanssa niin kuin istumaan vierelle, lievittämään sitä yksinäisyyttä. Mutta tietysti kun se on Suomen Raamattuopiston kurssi, niin siinä tuli paljon esille just tämä hengellisten asioiden esille ottaminen. Ja mun täytyy ihan henkilökohtaisesti sanoa, että Suomen kulttuuriinhan ei kuulu, ellei sä ole siis todella uskovainen ja uskon asioista puhuminen. Niiden niin kuin esille ottaminen on jo semmoinen kynnys. Voin kuvitella, että sairaanhoitajilla ja lääkäreillä, joilla nyt ei ole niin kuin aikaakaan eikä varmaan minkäänlaista vakaumusta, mutta mä luulisin, että aika paljon tänä päivänä vapaaehtoistyössä painotetaan tämmöistä asiaa. Vielä, siis tämä oli ihan, mun piti tämä kysyä, kun mä oon siis kautta rantaa joskus lukenut, miten mä en tiedä, menikö se missä vaiheessa, mutta oli tämmöinen, että vakuutusyhtiöt rupes vaatimaan, tai esittivät monikansalliset, että aloittaisi tämmöisiä geenitutkimuksia sairastuvuudesta. Eli että saisit vakuutuksen, mutta sun pitäisi osoittaa niin kuin tämmöinen että en tule sairastumaan rintasyöpäänkaan, siis tämmöisiä näin, että myönnetään näitä vakuutuksia. Onko tämmöistä, vai onko tämä vain tämmöinen joku hypoteesi, mikä on heitetty? Siis musta olisi kauheata, jos musta pitäisi ottaa, että mä tiedäisin, että mä 40 vuoden päästä sairastun vaikka leukemiaan. Siis sehän on ihan sietämätön elämä. Siis kyllähän tätä keskustelua on käyty, mutta mä en ole kyllä kuullut, että sellaista olisi käytännössä, okay, että ei varmasti niin kuin sitä edellytetä. Ja kyllä, siis tästähän käydään juuri paljon keskustelua, että miten hyödyllisiä nämä on ja missä tilanteessa ylipäänsä niin kuin kannattaa tällaista mahdollista tautialttiutta selvittää. Että mutta semmoista ei ole niinku pakollisena, eikä niinku vakuutusyhtiö. Eikä varmaan tulekaan. No, toivon ettei. Vielä kysyisin tuosta aborttilainsäädännöstä. Onko se nyt niin kuin kivien hakattu tämä nykyinen laki Suomessa vai
onko siihen mitään mahdollisuuksia vaikuttaa? Onko niin kuin näköpiirissä millään tavoin, että tämä 95% sosiaalisen perustein putoisi alemmaksi? Joo. No, lakejahan aina voidaan muuttaa, jos eduskunnasta löytyy semmoinen enemmistö, joka muuttaa lakeja. Että tavallaan se viimeinen yritys, viimeisin yrityshän oli todellakin saada tämä omantunnonvapaus sinne terveydenhoitohenkilöstölle lainsäädäntöön, mikä omalta osaltaan mielestäni olisi tosi tärkeää ja niin kuin takaisi terveydenhoitohenkilökunnalle sen, voi sanoa, niin kuin perustuslaillisen oikeuden omaan vakaumuksensa. Että jos on se vakaumus, että ihmisen elämä alkaa hedelmöittymisestä, niin kyllähän silloin abortti on ihmisen elämän surmaamista. Ja no, sitten toinen asia on niin kuin käytännössä se, että nämä aborttirajat. Et meillä on edelleenkin se 24 raskausviikkoa, joka on ongelma siinä mielessä, että suhtautupa aborttiin miten tahansa. Niin kyllähän meillä ne, sanotaan 22 raskausviikolta sinne 24 raskausviikkoon, niin vammaiset lapset on eriarvoisessa asemassa terveisiin nähden. Koska vammaisia sikiöitä voi abortoida aina sinne 24 raskausviikkoon saakka. Terveiden kohdalla se raja on 20 raskausviikkoa. Ja sitten meillä syntyy jo niitä 22 viikolla keskosia, jotka voi jäädä ihan eloon ja selviytyä. Että tavallaan niin kun jo niin kun syntyneiden lasten niin kun ihmisoikeuksien kannalta tämä on mielestäni niin kun tämä tilanne tosi ongelmallinen. Mutta sitten se, että me saataisiin aborttilainsäädäntöön merkittävämpi remontti, niin se kyllä edellyttäisi varmasti aikamoista arvomuutosta sitten niin kansalaisten kuin kansanedustajien keskuudessa. Mutta minun mielestäni tästä aiheesta on kyllä tosi tärkeää puhua. Ja niin kuin, myös niin kuin, ihan sen takia, että tämä on paljon merkittävämpi kysymys kuin mitä usein tullaan ajatelleeksi. Eli se koskettaa tosi isoa joukkoa suomalaisia. Se aiheuttaa ihmisille kipua ja syyllisyyttä. Ja ajattelen, että on tärkeää, että tästä puhutaan. Ja ennen kaikkea kristittyinä meillä on mahdollisuus tuoda tähän niin kuin tämä evankeliumin ulottuvuus. Eli se, että jos ihminen niin kuin saa käsitellä asian ja tunnustaa sen, mitä on tehnyt väärin, antaa ikään kuin nimen sille pienen elämän tuhoamiselle ja sitten saa uskoa syntinsä anteeksi Jeesuksen sovitustyön tähden, niin siitä voi saada myös vapautuksen. Että ajattelen, että sen takia on tärkeää, että tästä aiheesta ei vaieta. Ja tässä yhteydessä mä haluan sanoa semmoisen, meillä on Tampereen NNKYn piirissä on kehitetty semmoista itutyötä, tämmöinen ituprojekti, mä en tiedä, oletteko kuullut tästä itutyöstä, mutta ja se on levinnyt muutamille muillekin paikkakunnille, jossa pyritään tukemaan näitä yllätysraskaustilanteeseen tulevia naisia ja antamaan heille tukea niin, että he pystyisivät lapsen ottamaan vastaan. Mutta siellä on myös sitten tämmöisiä vertaistukiryhmiä abortin kokeneille naisille. Jossa niin kuin voidaan käydä läpi sitä taakkaa, mitä abortti on tuonut naisen elämään. Tämä on mielestäni ollut kyllä, mä oon aika hyvin perehtynyt tähän ITU-projektiin ja siihen työhön ja kyllä niin kuin lämpimästi sitä suosittelen ja ajattelen näin, että olisi hienoa saada se niin kuin laajemmin meidän tämän terveydenhoitojärjestelmän osaksi.
Mutta siellä on kyllä, se on kyllä ihan selkeästi niin kuin kristilliseltä arvopohjalta toimiva, että jos on myös sitten tämä hengellinen ulottuvuus selkeästi, että tämmöinen evankeliumin sanoma tulee siellä, koska se on kuitenkin se ratkaisu, joka niin kuin mahdollistaa sen, että ihminen pystyy antamaan itselleen anteeksi, kun hän tietää, että hän on Jumalalta saanut anteeksi tämän teon.